Moi. Hello. Hei. Hello. Terve. Hi. Morro. Hi. Morjens. Hi. Hyvää huomenta. Good morning. Hyvää päivää. Good day. Hyvää iltaa. Good evening. Hyvää yötä. Good night. Hei hei. Bye. Heippa. Bye. Nähdään. See you. Kiitos paljon. Thank you very much. Hyvää päivän jatkoa. Have a good day ahead. Hei, olen Mikko, mitä kuuluu? Hi, I am Miko, how are you? Hei, olen Matti, hyvää kuuluu, entä sinulle? Hi, I am Maddie, I am good, how about you? Ei erikoista, elämä jatkuu. Missä sinä asut? Nothing special. Where do you live? Minä asun Helsingissä, mistä olet kotoisin? I live in Helsinki, where are you from? Olen kotoisin Suomesta, kuinka vanha sinä olet? I am from Finland, how old are you? Olen 25-vuotias, entä sinä? I am 25, how about you? Olen 22-vuotias. Opiskeletko vai työskenteletkö? Do you study or work? Työskentelen, missä opit suomea? I work, where did you learn Finnish? Opin SoFinlandin kautta. Kiva tavata. I learned from Saw Finland. Nice to meet you. Samoin, nähdään taas. Same here, see you again.